No niin, morjesta. Se olisi torstai-ilta. Ja pyöre 2000 pyörähti mittarin. Niin sehän tarkoittaa sitä, että jos se vaan pyssyy, se 2000 siinä mittarissa, niin sehän pitää käydä uimassa. Toivottavasti tää köhää nyt vähän parannoo, että ei ainakaan pahenis, laitetaan tuo rouva auto lämpimään samalla. Niin, että kävis uimassa siinä samalla ja sen 2000 kunniaksi ja kattoo, että pääsenkö minä sieltä avannosta ulos tai ylös. Uloshan piässä, kun se on jo valmiiksi ulkona. On semmonen oli pien ilmoitus tuossa. Lähtikö hurisemma? Lähti. Me lähdetään nyt. Lunan kanssa lähettäkään mä postilaatikolla. On mitä, lähettekö Lunaa kävelemään? Mene vaan. Tämmönen nuottanaru on Lunalla tuo talutusihnalla nykyään, kun kaikki talutusihnat on uusio käytössä. Kyllä, joo, eli tosiaan niin kaikesta huolimatta 2000 tuli tilaajaa tuli täytteen tänä päivänä. Olin kyllä aika skeptinen siitä, että näinköhän sekin että kiinnostaa, että tämä syksy oikeastaan oli semmoista hyvää vauhtia, että aloitin sitä tekemään sitä puuhommia enemmän ja vähemmän, niin kyllähän tuo kiinnosti. Ja kesän nuo klapihommat, klapikoneet, testit kiinnosti ihmisiä ja siitä kovaa kiitos kaikille. Sitten sortti videot on semmosia, että ne tuopii noita tilaajia yllättävän paljon ja niiden ikähaarukka on sitten paljon pienempi, tai siis matalampi, eli siellä on sitten alkaa tulla sieltä jonnesta vaariin asti kaikki, kun taas videot niin niiden katseluporukka on se 45-65 plussa. Kyllä, mutta ei siinä mitään. Tosiaan edelleenkin kiitoksia kovasti kaikille 2000 tilaajan rajapyykin saavuttamisesta ja mökään vaan nyt tuo postilaatikoreissu Lunan kanssa tekemään, että jos se vaikka Lunakin kaapelin laskisi sinne mehtään ja tai kävisi kusella tai jonkun jäniksen metästä sieltä, niin semmoisilla jatketaan ja tosiaan niin viikonlopun aikana on tulossa sitten video, kun tämä jätkä, eli Mr. Etätyömies, pulahtaa Hyiseen, Pohjois-Karjalan Pyhäjärveen, siitä pienestä avannosta, mihin Kelmannikin sanoi, että eihän tuossa mahdu uimaan, kun minä menin vahingossa kirjoittamaan otsikko, että pitäisikö avaanto uida. No, kyykyssähän se käymään, mutta taitaa olla yleissana sekin, että avanto uinti. Kyllä, hei, mutta ei siinä sen kummemponi. Jatketaan näillä ja meikä hakemassa postiin ja katsotaan, onko sieltä tullut tai itse asiassa kävellähän kahtomaan ihan pirrutta, että onko siellä tullut mulle joululahjoa vaikka sinne postilaatikkoon. Tässä ei ole ennen monttoa 10 metriä. Läpithän jäättyy tieten niin ja Lunaa vettää niin kovasti, että ei mennä mitään tulla. Hyvä Lunaa. Hei pissi. Tuliko pissi sinne? Nyt on haju tarttu. Nyt ollaan lähellä postilaatikkoa. Siinä on joku muukin käynyt kusella. Ei. Ei oo meillä jälkiä täällä. Voi. Ei oo. Voi harmi. Ei ollut joulupukki päässyt tänne asti. Mutta ei siinä mitään. Katsotaan toisena päivänä, jos huomenna olisi tullut vaikka sitten konvehtirasia laatikkoon. Hyvä, mutta kiitoksia paljon ja palataan. Morjens!